Mä en tiedä, onko tää nyt edes enää todellista. Meinaa purhuri lähtee Egyptiin. Ja ainoa asia, mitä mä tiedän, on että Matti, jota mä en tunne, tulee mun mukaan ja me mennään myymään puuta. Matti on puunmyyjä. Tässä on Matti. Mä en oo koskaan nähnyt Mattia, mä en oo koskaan edes puhunut Matille, mut mä lähden Matin kanssa toiselle puolelle maapalloa. Tää on kertomus puusta, puun myynnistä ja vahtatauista. Olemme tällä hetkellä Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Tässä on Matti. Matti on kalapoika myymään puuta. Toisinaan. Matti on hauska tyyppi ja tää on Matin työreissu. Mä lähden Matin mukaan kattoon, että miten sitä puuta myydään ja samalla myös selvitetään, että onko Matti oikeasti hyvä myymään puuta. Matti työskentelee semmosessa firmassa kuin Kuhmo Oy, joka siis myy sahatavaraa ympäri maailmaa. Meidän mukaan piti tulla myös Tuomas. Hän on mun hyvä ystävä ja kameramies, mutta Tuomas myöhästy lennolta. Mitä se olisi mahdollista? Joten mä ja Matti lähdettiin kahdestaan ja Tuomas aikoi tulla seuraavana päivänä. Olen Istanbulissa, maistoimme paikallista olutta. Olut oli 3/5. Lento Aleksandriaan, eli Egyptiin lähtee ihan hetken päästä. Nähdään hetken porttia. Tuolla päin lähdemme sinne. Ui juma. Kello on 4:30 aamulla, joten mä voisin varmaan alkaa nukkumaan, koska 9:00 on aamupala, joten hyvää yötä. Bääbääkaritsa, tuotko villoja? Kello on 9:00 aamulla, oikein hyvää huomenta. Tosi harvoin pääsee näkemään niin kuin Afrikassa ei-turistialueita. Sillä on tosi siistiä. Mennään tsekkaan. Aamupalalla mulla oli nälkää, joten mä käytin kaiken ajan ruoan syömiseen enkä sen kuvaamiseen, joten tässä on teille random kuva suoraan Googlesta. Niin mikä on päivän plan? Menemme Aleksandrian sahatavarajaardeille, tapaamme asiakkaita, keräämme informaatiota markkinasta, kenties myömme jotain sahatavaraa. Eli meillä on yksi kohde, mihin meillä on varmaan 10 kohdetta. 10 kohdetta, kaikki on samassa paikassa. Samalla alueella. Okei, joo. Selvä homma. Sahatavarajaardit on siis tällaisia betoniaidattuja pihoja vieri vieressä. Niitä oli sillä yhdellä alueella satoja. Ne oli kaikki aivan vierekkäin toisia. Käytännössä kaikki Egyptin sahatavara tulee tältä samalta alueelta. Matti antokas arvion, että tällä alueella on yhteensä melkein 1 000 000 mottia, eli kuutiometriä puuta. Joka tarkoittaa sitä, että osa näistä jardien omistajista on oikeasti miljonäärejä. Ja niillä on sitä puuta siellä miljoonien ja miljoonien dollareiden eestä. Mut vastapainona tälle Egyptissä on tosi paljon köyhyyttä, et ihmisten väliset tuloerot on tosi suuret. Et kaikilla ei todellakaan ole rahaa, et ne pääsis kouluun. Egyptissä rahalla saa käytännössä mitä tahansa. Sä voit ostaa tiskinältä vaikka ajokortin, tai jos poliisi pidättää sut, niin jos sulla on rahaa, niin sä voit maksaa se hiljaiseksi. Joka on aika pelottavaa, jos multa kysytään. Mut joka tapauksessa mennään takaisin näihin jardeihin. Eli näillä jardeilla siis nämä egyptiläiset puunostajat säilytti niitä puita niin kauan, että ne saa myytyä ne eteenpäin. Esimerkiksi vaikka rakennustyömaille. Jokaisella tämmöisellä jardilla oli sitten toimisto ja riippuen sen firman koosta, se saattoi olla joku pieni yksittäinen huone tai sitten joku valtava temppeli. Kelatkaa, kun teillä olisi tollainen toimisto. Mut anyways, me kierrettiin ekana päivänä melkein 10 tällaista toimistoa, mut Matti ei tehnyt yhtään kauppoja ekana päivänä, vaan vähän niinku keräs tietoa tämänhetkisestä markkinasta ja sopi sillain alustavia kauppoja, koska jos Matti olisi tehnyt vaikka ekalla toimistolla vähän huonomman diilin, niin se olisi laittanut WhatsAppia kaikille muille, jonka jälkeen Mattilla ei olisi ollut enää mitään neuvotteluvaraa, jolloin peli olisi pelattu. Eli ekana päivänä Matti teki tällaista tiedustelutyötä. Mut kaikista mieleenpainovin kohtaaminen oli tän äijän kanssa. Tässä on puumies Khaled. Another one. Se omistaa yhden jaardin. Ja ennen kuin me tavattiin Khaled, niin Matti sanoi, että se pitää sen takataskussa pistoolia. Mä en uskonut Mattia ennen kuin me tavattiin se. Esposito! Yes. Kato miten pakataan noin tavarat. Terve! Terve! 5 minutes! Congratulations for the weekend, but... Nice to meet you. Cheers!
ensimmäinen puraisu alkoholin tuota olutta. Arvo sanoo 1-5. -1. Koska ei vastu alkoholi. Siinä kun Matti ja Khaled teki puukauppoja, mä huomasin, että toimiston katossa oli luodin reikä. Joten mä päätin kysyä Khaledilta, että mikä homma. Can you tell me what happened? Sivunde en! One customer get him very angry. Okay. So he shoot this bullet. And there is another bullet. Sen jälkeen, kun Khaled oli esitellyt ton luodin reijän tuolla minijääkaapi alla, niin tilanne hieman eskaloitu. Tää tyyppi halusi näyttää mulle, että miten ammutaan haulikolla. Voin kertoa, että en kyllä lähtiessä arvannut, että mä tuun ampuu haulikolla tänne Egyptiin. Tiedätkö mitä keittoa tää? Tää oli kirkasta meren elävien keittoa. Kirkasta meren elävien keittoa. Tänään testissä. Kylmä täällä. Tää on se ilme, kun joku sanoi Egyptissä, että sillä on kylmä. Siellä oli koko viikon yli 32 astetta. Tää näyttää, että täällä on ehkä sipulia, tomaattia ja vettä. Öljy. Ainakaan mä en löydä tätä mitä sattumia. Tuomas tulee joskus 3 yöllä. Kello on nyt tähän 10. Tuomas tulee joskus 3 yöllä. Mä nyt Ja niin, Tuomas saapui yöllä 3 paikalle. Ja aloimme nukkumaan. Tuomas oli erittäin iloinen selvitessään hotellille. Mä liisukka, tuompa kontilla. Oikein hyvää huomenta. Päivä näyttää kauniilta. Ja mun pilviä siellä. Erittäin lämmintä. Tuomas kyllä sanoi, että on kylmä täällä sisällä. Mun mielestä semmonen optimaalinen. Mikä paahtoleipä tuolla on? Tuolla ilmaston tekan havassa joku paahtoleipä, mutta ei aina tässä sen häiritä. Eli päiväplääni on ilmeisesti käydä viidellä kuudella ostajalla, niin tänään olisi tarkoitus oikeasti tehdä näitä kauppoja. Heille niin selvitettiin, että mikä on se kauppahinta, millä lähdetään myymään, joka nyt ilmeisesti on hieman alhainen, lähdetään tsekkailemaan. Me saavuttiin toisiksi suurimmalle jaardille tällä alueella, jolla on 44 000 mottia puuta. Ja osa näistä puista voi oikeasti olla... Täältä haukiputtaa hakkuutu jo maalta, joita on Suomessa tuhansia. Kuinka monta puuta kaatuu päivässä? Tietenkin riippuu vähän olosuhteista, mutta sanotaan, että semmonen 2500. Johtohelvetti ja johtohelvetti. Kauppa ei tunnu oikein käydä, niin otetaan kovat keinot käyttöön ja kurkurin lasit päähän. Tänään tuli päivän ensimmäiset kaupat. So this is the only road here? Yeah, this is the only road where all the timber companies lay. With all these buildings, each companies. How many companies in total? No, I don't know. Approximately. Hundreds? Yeah, of course hundreds. Yes. People don't live here. There are people who lives here, of course. Okay. But it's not considered like a luxurious place to live in. We can say like it's for some poor or like average, below or average actually. It's not a city. Is that your dog? No, these are dogs that just stay here around. They, you don't have they're any. Homeless actually. Yeah. No, I have at my home. Okay. Of course I've got a pet. But I mean, they're homeless and they live here for years and they have their puppies running around. So every couple of years we've got puppies around playing around. I get them food, by the way. But they bark at me every day, I don't know why. Täällä on satoja näitä tämmöisiä tiloja. Tässä nyt niinku kuuluu 3 vähän niinku yhteen. Ja tällä tilalla työskentelee yhteensä satoja ihmisiä, joista ehkä 10 on niinku tämmöisissä, en mä tiedä, voi sanoa paremmissa hommissa. So you are, it means you are getting a lot of money. Yeah. No.
this is our Egyptian dukes. Welcome. We just want to welcome you. Shut up. Niin sanottujen virallisten töiden jälkeen me lähdettiin kohti Kairoa. Mut ennen sitä me päästiin käymään vielä miljonääri Markin kesämökillä. Cheers and thanks a lot. Cheers. Nice to be here. Yeah. Really nice. Kameramiehen kommentti tähän väliin. Näyttää siltä, että on taidettu muutama dollari tienata. Skirt, skirt ja sille. Ihan näin mainitakseni, siellä oli sauna, hissi, uima, allas, kassaholvi, suihkulähde, vesiputos, maatila ja oma baaritiski. Mitä vittua? Okei, okay, no niin, kerro meille ruoasta. No niin, okei, okay. Meillä oli tätä ruokana ruskeita pökäleitä, aivan uskomattoman hyviä, jotain jauhelihaa tyyli, aivan sakeli hyviä. Ja salaattikastike, pita, leipä ja riisi. Eli herkkuja, herkkua. Banaanit on pieniä. Tähän väliin muista tykkää videosta, tilaa kanavaa, subscribea, kommentoida. Haluatteko kuulla, mikä on sahatavaramyyjän unelma Egyptissä, Aleksandriassa? Kerro. Kuiva pieru. Kun me saavuttiin Kairoon, niin kaikki viralliset työjutut oli ohi. Eli loppujen lopuksi Matti sai tehtyä muutamat kaupat. Ja mä tajusin, että kun lasit antaa supernopeuden. Eli vaikka markkinatilanne oli vähän huono, niin Matti teki siitä huolimatta muutamat kaupat. Lähinnä sen takia, että se saa pidettyä vanhat kauppasuhteet yllä, että sitten jatkossa saa tehtyä vähän parempia kauppoja. Jos multa kysytään, niin Matti kyllä osaa myydä puuta. Do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Bebe Karitsa, tuotko muutakin? Olemme saapuneet hotellin poolille, a.k.a. uima-altalle, a.k.a. vesikololle. Nice. Kaukaisuudessa, tai en mä tiedä, on ehkä joku kilsa tyyli. Siellä on pyramentti, siellä on muumio. Sisällä. Matti sai vattatauin. Asiamies toi minulle lääkkeitä. Tämä kuulemma putsaa vatsalta, tiedä mitä se on, mutta rohkeasti otin pillerin. Tämä paikallinen imodium-tulppaa kulmaa kakantulon. Eli nuo kaksi toimii toisiaan vastaan. Toinen puhistaa vattaa ja toinen estää. Sen. Now you fucked up! Ihan näin BTV. Kairossa asuu about 30 miljoonaa ihmistä. Sen on paikallisia aamuja. Egypti-fakta. Kleopatra, eli lähempänä iPhonein launchia kuin tämän pyramidin rakentamista. Mene töihin. Huomenna aamulla 5.30 hyppään taksia kohti Kairon lentoasemaa ja kotia kohti viikonlopun viettä. Kiitoksia, Konstaa. Vaikka Matti lähti takas Suomeen, niin mä ja Tuomas jäätiin vielä 8 päiväksi, mut se ei ollut kovin vörtti. Mä sain vattatauin ja mä olin kuumeessa. Mut mä lupaan, että se ei ollut mitään pahempaa.